Ja Jami näyttää koreografian. Seuraatte Jamia. Hei, tuossa on tämä lista. Jos joku ei ole laittanut listalle nimeä, niin tuo vaikka se lista tänne, niin voitte käydä sitten Mikon jälkeen kirjoittamassa nimenne listaa. Mikko jakaa sitten nimikirjoituksia täällä edessä ja Jami myös. Mutta hei, tosiaan, Jamiin mä muistan tosi hyvin, miten me tutustuttiin. Sitä, miten mä ja Mikko tutustuttiin, mä en muista niin hyvin, mutta jossain vaiheessa mä päädyin kuitenkin rekryymään Mikon ohtoprojektiohjaajaksi. Eli tämä on aika tämmöinen tyypillinen tarina, miten on päädytty mun alaiseksi. Mikko on työskennellyt kans Toskassa. Mikko oli Toskan jäsen numero 3, siellä ihan Toskan historia hämärässä. Mikko on tämmöinen renessanssimies sen lisäksi, että Mikko on tietojen käsittelytieteen kandidaatti, niin Mikko on psykologian tohtori ja kaikenlaista muutakin. Joo, Mikolla tämä aihe on vähän erilainen, mutta se on erittäin ajankohtainen kaikille. Mikkohan on, voisi sanoa, tässä työn hakemisessa jopa jonkinlainen ammattilainen, nimittäin mä olin laittanut, että Mikko on tuolla jossain töissä, mutta eihän Mikko missään töissä tällä hetkellä ole, Mikko on työtön. Ja sen takia sillä oli aikaa tulla pitää tämä näin, mutta Mikko on työhistoriaan tosiaan, Mikko oli Elisalla, tuolla Houston Inc.-nimisessä firmassa töissä Toskan jälkeen, mikä on konsulttiyritys, sen jälkeen täällä Meru Healthissä, ja nytten Mikko siirtyi, oliko se ensi vuoden alusta tämmöiseen toisenlaiseen duuni. Itse asiassa Mikko käyttää siellä tätä psykologin ominaisuutta. Ne on käyttänyt näissä työhaastatteluissa hyväkseen, puhunut työnantajat pyörryksiin ja myös siellä niin kuin sovelluskehityksessä. Ja joo, erittäin suurella ylpeydellä iso Mikko, eli psykomikko. Okei, kiitos. Ole hyvä. Alright, yes. Onko tämä mikki ihan? Vissi ihan ok. Joo, eli mä oon Tiaisen Mikko, työtön full stack devaaja. Viimeksi työskennellyt senior software engineer -tittelillä ja tosiaan tammikuussa aloitan uusissa hommissa kyllä, että en nyt ihan hirveän pitkään päässyt tästä työttömän elämästä nauttimaan, mutta toistaiseksi sain laittaa tähän tittelikseni. Olen ollut alalla nyt 5 vuotta. Tosiaan aloitin Toskassa, ollut sekä konsultti että tuotetalossa töissä. Ja Matti nyt tilasi minulta tämmöisen esitelmän, luennon tähän tällaista työpaikan hakemisesta devaus-alalta. Ja olen itse ollut aika monta kertaa pöydän molemmin puolin, olen ollut haastattelemassa että haastateltavana, että on minulla ehkä jonkun verran niin natsoja puhuakin siitä sitten. Mutta tämä on hyvin pitkälti niin kuin omaan kokemukseen perustuvaa, mitä mä tässä nyt tuun jupisemaan. Tässä on vähän agendaa. Käytännössä mitä meinasin, että mä vedän ihan silleen kronologisessa järjestyksessä tavallaan työnhakua siitä. Lähdetään ihan siitä, että mitä työtä ollaan hakemassa, ja mennään ihan tuonne, että paljon palkka tyyliseen loppuneuvotteluun. Mä koitan tästä alussa ehkä tykittää vähän nopeampaa tahtia, että mä saan tuonne pystyn vähän hidastamaan tahtia tuolla lopussa, kun puhutaan haastatteluista ja näistä, koska tuo haastattelu on ehkä mun vahvinta alaa. Mä yleensä pärjään itse siellä parhaiten siinä, kun mä oon haastattelussa. Hei Mikko, otetaanko semmoinen nopea tähän, että kuinka moni ei ole vielä ollut alan töissä, käsi pysty? Eli no okay. Niin, tämä on, hei, semmoinen myös, että kuinka moni ei ole ohjelmistotuotantokurssilla, koska mähän mainostin tätä muillekin, onko teillä ylimääräisiä? Tai siis ei ylimääräisiä, vaan ekstra. Oikein kiva, että muitakin löytyy. No niin, päästään taas asiaan palaamaan. Hyvä, sit mä en paasaa kaiken jo tietäville ihmisille. Alright, lähdetään menemään eteen tästä näin. Eli aloitetaan ihan sillä, että mitä työtä olet hakemassa. Eli ennen kuin mitään hakemuksia laittaa sisään, mun mielestä oleellista on miettiä, että mitä työtä sä oot menossa tekemään. Mä puhun tässä nyt pääasiassa tämän luennosta niin devauksesta eli koodaajapositiosta, mutta on myös muita läheisesti liittyviä ammatteja, niin kuin Scrum Masteri, Designeri, Product Manageri,
testaaja, data engineer. Kaikkiin niin kuin TKT-maisteri on hyvä pohja niin kuin näihin kaikkiin. Ja varmaan niin kuin voi saada töitäkin pelkällä maisterikoulutuksella. Ja sitten näin. Johonkin voi tarvita vähän lisäkoulutusta ja vähän kokemusta varsinkin. Mutta kannattaa miettiä, että mitä on se, mitä ehkä haluaa, jos nyt hakee devaajaksi, mutta mikä olisi sitten tulevaisuudessa, minne haluaa suuntautua, onko se joku muu kuin pelkkä devaushomma. Ja sellaiseksi sitten miettiä, että minkä alan devityötä haluat tehdä, että millä alalla sä haluaisit toisikin, onko se webbi, mobiili, IoT, deskarisofta tai peliteollisuus. Webbi on selkeästi yleisin tällä hetkellä varmasti, missä on eniten duunia. Ja mä nyt keskityn hyvin pitkälti tässä puhun webbikontekstista, koska itse olen webbidevaajana pelkästään työskennellyt. Ja sitten vielä siitä askeleen tarkemmin, millä tekeillä haluat tehdä tai osaat tehdä työtä. Eli onko se Jäsä, onko se Go, onko se Java, Python, onko se Haskell. Jos se on Haskell, niin unohda, ei ole töitä, vaihda. Sitten sit kanssa, että mikä niin kuin frameworkit, niitäkin voi miettiä, React, Ruby on Rails, Node, Django, näitä on miljoonia, mutta React varmasti yleisin, mitä tällä hetkellä, semmoinen frontti webi devaaja Reactilla, niin on aika niin kuin peruskauraa, mitä halutaan. Mutta miksi tämä on mun mielestä tärkeää, on se, että sit panostaa siihen haluaman alan osaamiseen, eli jos nyt sä oot päättänyt, että React devaaja on se, mitä mä haluan, niin sit sun pitää löytyä, koska jos ei sulla ole oman alan devityökokemusta, niin sä tarvit jotain näyttöjä. Sä tarvit yleensä jonkun oman harrasteprojektin. Niin sit sä otat, okei, mä haluan tehdä React-duunia, niin sulla pitää olla React-näyttöjä. Sä tarvit sen oman React-projektin sinne, minkä sä voit laittaa sinne CV:hen, että tällaista mä oon tehnyt, ja sitten voit näyttää, että tällaista mä osaan. Ja se pitää olla nimenomaan sitten tarpeeksi iso, ei mikään Hello World niin kuin Reactilla, vaan jotain oikeaa, jotain, missä on vähän niin kuin substanssia mukana. Että se näyttää, että tällaisen kaikkeen mä pystyn. Että se, jos sulla on siellä Hello Worldit tehtynä Reactilla ja Clojure-skriptillä ja Sveltellä ja SolidJS:llä ja kaikesta, se kertoo vaan sen, että sä et osaa oikeastaan yhtään mitään, että sä oot vaan kokeillut kaikkea. Mutta niin kuin Hello Worldissa tuollaisissa pienissä projekteissa ei vielä tule mitään semmoisia oikein devaamisen ongelmanratkaisua tai mitään tällaisia käytännön ongelmia kohdanneeksi, ei mitään käyttäjänhallintaa tai jotain tällaista. Että sellaista pitää olla siellä, että niin kuin rekryijät vakuuttuu se, että okei, tämä tyyppi varmaan osaa jotain Reactista tai mikä nyt onkaan se tekki, millä tekee. Okei, mutta sitten mihin rooliin olet hakemassa? Eli devaajana voi toimia eri rooleissa. Nyt jos puhutaan webistä, niin siellä on frontend, niin puhutaan teknisestä roolista, niin on frontend, backend, full stack, DevOps. Kaikki ihan oikeastaan valideja heti ekaan duuniin mun mielestä. DevOps voi olla vähän hankala, koska yleensä DevOpsissa halutaan, että sulla on niin kuin oikean maailman kokemusta asioista, että sä oot vähän niin kuin pyöritellyt oikeita softia, että sä tiedät vähän millaista niin kuin on, kun tulee 1000 pyyntöä sekunnissa vaikka, niin se on se, mitä arvostetaan. Mutta jos haluaa DevOpsia, niin sitten vähintään full stack tai backend devaajaksi aluksi, ja sitten alkaa vaan erikoistua sinne ops-puoleen, niin siitä se lähtee todella nopeasti. Sitten on myös tällainen niin kuin kokemusrooli tavallaan, että mikä se titteli on siellä juniori. Esimerkiksi juniorit on yleensä sellaisia tyyppejä, joilla on 0-2 vuotta kokemusta. Vähän omista taidoista riippuen aina. Mid-leveli, eli tavan perusdevaaja, on yleensä sellaisia tyyppejä, joilla on 1-5 vuotta kokemusta. Mutta sitten toisaalta jotkut ei ikinä tavallaan halua mennä siitä senioriksi. Se on ihan fine. Sä voit jäädä sellaiseksi perusdevaajaksi, jos se on semmoinen, mikä itselle maittaa, niin eihän siinä mitään. Mutta tyypillisesti 1-5 vuotta on semmoinen mid-level-tyyppien kokemus. Sitten mennään eteenpäin seniorit, niin seniorit lähtee jostain 3-5 vuodesta ja siitä eteenpäin on sitten sennuja. Se on aina vähän omista skilleistä ja niin kun paikasta riippuen, että missä vaiheessa tulee nämä siirtymät. Mä puhun tuosta vielä senioriteetistä vähän myöhemmin lisää,
Sitten yleensä, jos on isompi talo, niin voi olla myös tämmöisiä arkkitehtirooleja, jotka menee sen enemmän semmoiseksi whiteboard-koodaajiksi, käsien heiluttajiksi tyypit, jotka se on sellaista niin kuin enemmän, yleensä mitä pidemmälle tässä niin kuin mennään näissä senioriteetissä, niin sitä vähemmän koodataan oikeasti, että se menee enemmän käsien heilutteluksi ja asioiden suunnitteluun ja kokouksissa istumiseen. Et sen takia monet tykkää jäädä mid-leveliksi, koska siellä saa vielä devata täysiä. Sitten on lyijyt tai lead developerit, mikä ei nyt suoranaisesti ole mikään tällainen, se ei ole se senioriteetti riippuvainen niinkään, vaan enemmän se on esimiestehtävä. Eli liidaa jotain tiimiä, huolehdit siellä, että sun tiimissä tyypeillä on hyvä olla, kaikki pääsee tekemään niitä juttuja, mitkä niitä kiinnostaa ja pääsee etenemään urallaan ja jeneen. Jos haluaa sellaista esimiestyylistä roolia, niin sitten lyijydevaaja voi olla hyvä rooli, mitä tavoitella. Näistä, niin kun, mihin mä haluan kiinnittää nyt, jos haetaan ekaa työpaikkaa, on tuo junior mid-level, että niissä se raja on aika häilyvä. Nyt jos sanotaan, että on TKT-maisteri, niin mun mielestä ihan helpolla voi hakea mid-level-positioihin jo suoraan. Ei, niin kun, ei pitäisi olla ongelma. Jos ne skillit on siellä, niin helposti voi lohjata mid-level, jos jossain niin kun, työilmoituksessa haetaan niin kun, devaajaa ja siellä sanotaan, että haetaan 1-2 vuoden kokemuksella, niin ihan hyvin voi irrota, jos niin kuin skillit on kohdilla ja sä osaat sen, niin kuin ne tekit, mitä siellä pyydetään. Noin niin toisaalta lähikkäin. Senior taas on yleensä, jos siellä sanotaan, että senior, niin sitten niillä on yleensä siellä on joku täky, että minkä takia ne haluaa, että niillä on jotain, niillä on joku paikka mielessä, että me halutaan tähän tyyppi, jolla on oikeasti kokemusta. Että se voi olla vaikeampi heti ekana työpaikkana lohjata. Sitten mä en vasta puhunut vielä, että mitä näihin rooleihin kuuluu, mutta tässä on nyt, mitä pitää osata. Tämä nyt on tämmöinen hyvin, hyvin mutulista, mitä mä oon mikä mun mielestä itse on niin kuin bare minimum, niin kuin junnusta lähtien, mitä pitää olla. Että osaa kirjoittaa speksien mukaista toimivaa, luettavaa ja laadukasta koodia. Eli semmoista, mitä muutkin ihmiset pystyy ylläpitämään. Että semmoinen perusvahva koodaustaito pitää olla siellä. Jo niin kuin siitä tavallaan day one pitää olla taustalla. Toinen tärkeä osa tähän on, miksi tarvitaan niin kuin se, että osaa kirjoittaa laadukasta koodia, on tämä toinen bulletti, että pitää osata toimia ja osata tiimiä. Koska tämä on tiimityötä, niin sun pitää osata kirjoittaa sellaista koodia, mitä sun tiimissäkin muut osaa lukea. Muutenkin pitää osata pelata tiimiin, pitää olla tuota kommunikaatiota, mitä Jami tuossa paasasi tosi hyvin. Se on niin kuin aivan ehdottoman tärkeää, että pystyy niin kuin tekemään töitä muiden kanssa ja pystyy tulemaan muiden ihmisten kanssa toimeen. Sitten tärkeää on se, että osaa ottaa vastaan palautetta. Eli semmoinen tietty ehkä nöyryys pitää olla siellä, että ei mennä sinne niin kuin pätemään omilla koodaustaidoillaan, vaan että koska sitä palautetta tulee, sieltä tulee niitä code reviewtä, mitä Jami kanssa on tosi hyvin. Ja niissä pitää sitten osata ottaa sitä palautetta vastaan ja ottaa niistä opikseen. Ja tässä on hyvä tietää se, että monesti sieltä voi tulla palautetta, niin kuin, että voidaan sanoa, että sulla on tavallaan objektiivisesti voidaan sanoa, että sulla on hyvä ratkaisu siellä, parempi kuin mitä sieltä tulee, mutta esimerkiksi sanotaan, että saat Codebasessa käytetään snake caseja noita muuttuja nimissä. Sitten saat sille sieluun sattuu, minä käytän camel caseja. Sitten tulee koodikatselmointi ja tyyppi sanoo, että hei, vaihan nämä kaikki snake caseiksi. Ja sä oot silleen, että kun camel case on niinku objektiivisesti parempi, mutta niinku, tällaisessa niinku tilanteessa se kyse on niinku johdonmukaisuudesta. Se johdonmukaisuus on ajoa niinku tällaisten yksittäisten niinku NS, vaikka sun koodi olisi muuten objektiivisesti ehkä pikkasen parempi tällä sun tyylillä, mutta jos se ei ole johdonmukaista sen codebasin kanssa, niin ota se palaute vastaan ja tee niin kuin sanotaan ja niinku muokkaa, niinku mukaudu siihen tiimin niinku tyyliin tehdä. Sitten tärkeää on se, että osaa testata koodia ja todistaa, että se koodi toimii. Mun mielestä se, että osaa kirjoittaa yksikkötestejä ja muita testejä, on ihan perus pakkiin kuuluvaa osaamista. Itse on
sen oikein TDDn harrastaja, en sen mistä Jami puhui. Eli test-driven developmentin, mulla on ehkä aika biasoitunut näkemys siitä, että miten keskeisessä asemassa testit on, mutta yleisesti ottaen tosi harvassa on ne talot, joissa ei harrasteta testausta ollenkaan. Et tosi yleensä useimmin se on niin, että jos ei osaa testata, niin sitten siitä tulee, voi tulla niin kuin oikeasti kynnyskysymys, että palkataanko tätä ihmistä ollenkaan. Sitten myös tärkeää, että osaa perustella ratkaisuja. Jos kirjoitat jotain koodia, niin sun pitäisi olla joku perustelu, että miksi sä teet näin. Ja se perustelu voi olla tosi yksinkertainen. Se perustelu voi olla se, että no, mä katsoin muuta koodia vastaavia, ja siellä mä näin, että näin oli tehty. Se on niin kuin täysin validi sanoa, että mä näin, että muualla oli tehty näin, niin mä tein sen saman. Koska siellä on sitä johdonmukaisuutta, se on täysin validi. Mutta jotenkin pitää pystyä perustelemaan, jotta sun tiimiläiset pystyy ymmärtämään, että miksi me tehdään tällaista koodia. Koska jos ei sulla ole mitään perustelua, niin miksi sitä koodia on edes kirjoitettu? Mutta toi on ehkä mun mielestä tollaisia niin kuin perusasioita, mitä pitää olla hanskassa, että pystyy toimimaan softa-devaus-ammattilaisena. Sitten CV kannattaisi laittaa kuntoon. Tässä niin kuin devi-työkokemus on tärkein. Eli jos on jotain devaustyötä tehty, niin se pitää totta kai löytyä sieltä. Sitten myös kaikki koodausta sisältäneet työt tai IT-alaan liittyvä kokemus. Jos on jossain duunissa tehnyt sivuhommina, niin kuin skriptannut jotain juttuja, mainitse sen siellä, että tällainen työpaikka ja siellä skriptasin vähän Pythonia. Se on tosiaan, se on heti niin kuin pikkasen edes devikokemusta. Jos olet kurssia assaroinut, niin ehdottomasti laittaa CV:hen, laittaa mikä kurssi ja mitä stackia käytettiin. Se on helvetin relevanttia, tosi hyvää kokemusta. Sitten vaan mainitse aina se devaukseen liittyvät asiat siinä kuvauksessa. Sitten kaikki tiimityötä sisältäneet tai muuten niin kuin devaukseen liittyvät, jos olet vaikka Raksalla ollut duunissa, ei liity devaukseen kauhean hyvin, mutta jos on ollut semmoista tiimityötä, sieltä ollaan niin kuin jengillä tiimissä kaivettu kuoppaa siellä kavereiden kanssa, niin sitten laitat sinne, että joo, että oli niin kuin tosi tiukkaa tiimityötä ja koordinoitiin sitä kuoppaan kaivamista niin kuin tiimissä, niin laitat sen, koska tiimityö on niin kuin tärkeä, se on hyvä, että sulla on kokemusta tiimityöstä, se liittyy devaukseen. Kaikki tuollaiset, ehkä vähän hataratkin aasensillat voi sinne rakentaa. Sitten toki harrastusten alle kaikki ne harrasteprojektit. Sinne tulee se React-juttu, minkä sä oot tehnyt. Ja niihinkin voi sitten mainita just, että mikä stack siellä on. Jos se on oikeassa käytössä oleva softa, niin jos sinne saa, jos on niin kuin, että sitä käytetään, niin laitatte, että monta käyttäjää kuukaudessa, monta niin kuin sivulatausta päivässä, nehän on ihan hito hienoja lukuja, jos pystyy sellaisia kaivaa sinne, tulee tosi niin kuin profiili siitä. Koulutuksen alle maininta, voi laittaa mun mielestä suuntautumista, onko Algo vai softalinjaa. Ja sitten jos tekee full stack-kurssi on aika hyvässä maineessa, niin kuin monet talot tietää sen, että jos sen laittaa sinne, niin se on ihan hyvä sulkahattu. Ja sinnekin voi mainita stackin, että millä stackillä teki full stackissa sitä ja projektia ja samoin Ohtu-projektin voi laittaa ja mitä stackia siinä tehtiin ja minne. Ohtu-projekti nyt muutenkin on sellainen, että se niin kuin, on lähinnä työkokemusta olematta niin kuin palkallista työkokemusta. Tärkeintä mun mielestä on se, että ei kuitenkaan lähde jaarittelemaan, että pitää asiat silleen aika tiiviinä, että lyhyesti ja ytimekkäästi, mutta kaivaa sieltä niitä yhteyksiä vaan, että saa sinne CV:hen täytettä. Mä en ole mikään CV-asiantuntija sinänsä, että mä en ole kauhean hyvä neuvoa siinä, mutta noin mun mielestä tommoiset perusjutut. Sitten lähdetään miettimään, että minne olet hakemassa. Tässä kohtaa linkkari pitäisi olla jo auki ollut pitkään oikeastaan. Se olisi voinut eka slide, että alkaa katselemaan linkkaria. Ainakin mun mielestä LinkedIn on niin kuin helpoin tapa seurata alaa ja alan työpaikkoja. On myös duunitoria ja mitä näitä on, mutta joku tällainen, mun mielestä LinkedIn on hyvä, koska siellä, niin kun, siellä voi saada suoraa kontaktia näihin rekrytoijien ja voi itse laittaa suoraa viestiä näihin rekrytyyppeihin. Et mä suosittelen ehdottomasti jopa enemmän sitä, että sulla on joku CV-dokki, niin laitat sen linkkariprofiilin kuntoon, hyvän kuvan sinne ja ekstraktaat vaikka sen LinkedIn-profiilin sitten CV:ksi ja siitä käytät
kuin että sä ylläpidät niin kuin kahta ja, tai että jätät sen LinkedIn-profiilin niin kuin happanemaan. Mutta sitten kun haetaan duunia, niin käytännössä on kaksi eri suuntaa. Joko sä voit mennä tuotetaloon tai konsulttitaloon. Ja mä pikkasen nyt syvennyn näihin molempiin ja niiden erityisominaisuuksiin. Ensinnäkin tuotetalo on siis firma, jolla on oma tuote, ja siellä on oma sisäinen devitiimi, joka kehittää sitä omaa tuotetta. Ja yleensä tällaisissa keisseissä sitten haetaan devaajaa tarkasti tiettyyn rooliin, tietylle stackille. Et siellä on se valmis tuote, ja siihen halutaan, että nyt otetaan tuosta jätkä kadulta tai muija kadulta tohon noin, ja sitten lähdet koodaamaan sitä niin kuin satalasissa. Että se on mahdollisimman niin kuin hyvä fitti siihen, että se osaa kaikki, mitä meillä on täällä, ja se pääsee heti osa kiinni hommiin. Laaja osaaminen on aina eduksi, mutta just tämä, että se haetun stackin osaaminen on ensisijasta. Ja tässä mielessä just tuotetaloon voi päästä mun mielestä helpommin ensimmäisenä työpaikkana, koska jos sä vaan mätsäät siihen niiden ilmoituksen hakijaprofiiliin, niin sitten se CV:n pituus ei ole niin tärkeää. Ei se tuotetalossa ole niin justiinsa, että onko sulla monta riviä sulla on siellä. Niitä kiinnostaa se, että pystytkö devaa sitä tuotetta, mikä niillä siellä on niin kuin työn alla. Jos sä sitä pystyt devaamaan, niin sitten sinne vaan kovaa ajoa. Tässä on myös se, että näissä työpaikkailmoituksissa saattaa lyödä yli. Tuotetalot hakee, ne sanoo sieltä 8 vuotta React-kokemusta. No ehkä 1 vuosi riittäisi, mutta me nyt laitettiin varmuuden vuoksi 8, kun se on tärkeää. Niin kun näitä on. Ja sitten ne ei laita pelkästään, ne hakee React-devaajia, mutta varmuuden vuoksi ne lyö sinne jQueryn, Vue.js:n ja muutaman muun jutun. Niin kun, no, meillä on joskus puhuttu talon sisällä, että voitaisiin tehdä tällaisia, niin laitettiin ne nyt tuonne vaatimuksiin suoraan. Niissä on vähän niin, aika paljon ilmaa. Mutta se on se, että ne haluaa parhaat mahdolliset tekijät, joten isketään vähän yläkanttiin. Ja seniorititteli voi ehkä olla mun mielestä vähän hankalampi saada tuotetalossa. Musta tuntuu, ja se raja tuntuu mun oman tällaisen hyvin karkean mutun puolesta on, että se niin kuin liikkuu siellä yli 5 vuodessa. Että on vähän nihkeitä. Mutta se syy on silleen ihan looginen, että yleensä siitä ylennyksestä ei ole mitään varsinaista hyötyä sille työnantajalle. Koska niillä on siellä niin kuin normidevaaja, joka voi tehdä sitä sennu hommaa. Tuskin sen työkuva muuttuu siitä, että oot se seniori vai mid-leveli. Ainoa mitä sitten, jos ne sanoo, että okei, no oot se sennu, niin se tarkoittaa, että sitten sä meet palkkaluokas ylempään lokeroon. Ja sitten tarkoittaa, että niiden pitää vaan maksaa sulle enemmän. Sä jatkat samaa duunia. Ei siinä ole niin kuin intensiiviä sille työnantajalle kauheasti. Ei ne niin kuin ole siellä ajamassa sun etua ikinä. Sitä joutuu itse tekemään. Se on vaan ihan raaka todellisuus, että näissä jutuissa pitää olla itse tarkkana. Et jos sä haluat sen sennu tittelin tällaisessa paikassa, niin sitä joutuu yleensä itse vähän hakemaan. Ei sitä tulla tarjoamaan, ei sitä palkankorotusta tule kuin se indeksikorotus vuodessa, jos ei sitä lähde pyytämään. Kyllä ne sitten antaa sen sennutittelin, kun niin kuin skillit ja kokemus on siellä tasolla oikealla niin kuin levelillä, koska ne haluaa pitää kuitenkin talossa, koska sitten ne tietää, että no mistä tahansa muualta tämä kaveri voi mennä pyytää sen sennutittelin ja siihen liittyvän palkan ja saada sen, niin kyllä ne sitten myönnetään sitä myötä. Mutta nämä ei ole semmoisia, mitä tullaan sitten yleensä tällaisissa taloissa tarjoamaan. Sitten verrataan konsulttifirmaan. Konsulttifirma taas, niillä voi olla sisäisiä projekteja, mutta niissä fokus on se, että ne myy ohjelmistoratkaisuja asiakkaille konsulttien muodossa. Voi olla, että myydään kokonaisia projekteja, esim. Niin kuin Sisua tai Apottia, mitkä on niin kuin tämmöisiä miljoona luokan projekteja. Mutta sitten voi olla myös ihan pienien proof of concept, parin kuukauden proggiksi jollekin startupeille, jotka maksaa muutaman 10 000. Et skaalat vaihtelee. Yleensä konsulttifirmat haluaa myydä semmoista time and resources-tyylistä. Että myydään niin kuin suunnitelma. Et meillä on tässä vuodeksi suunnitelma, että me myydään teille vuodeksi tämmöinen 4 hengen tiimi,
devaamaan tämän suunnitelman mukaan. Ja sitten tällä miljoonalla, että sä saatte niin kuin nämä tyypit vuodeksi tekemään tätä juttua. Ja todennäköisesti ne saa tällaisen jutun aikaiseksi. Mutta ei luvata suoraan, koska siinä on aina riski, jos konsulttitalo lähtee lupaamaan, että me tehdään tällainen tuote. Niin sitten kun sieltä tulee niitä odottamattomia hankaluuksia, niin siinä voi tulla takkiin. Sitten toinen tapa, miten konsultit myy, on yksittäisiä konsultteja. Tehdään niin sanottua resukauppaa. Ja myydään jostain veikkaukselta esimerkiksi tulee pyyntö, että nyt pitää saada uusi rahapeli tulille ja siihen tarvitaan muutama uusi käsi tekemään. Ja sitten ne lähettää konsulttifirmalle, että hei, olisiko teillä Ruby on Rails-osaajia, tarvittaisiin muutama. Ja sitten konsulttifirmat lähettää listan, että tässä on meidän tyypit, että ketä olisiko tässä kiinnostavia, mitä te haluaisitte, että meillä olisi tällaisia tyyppejä tarjolla. Ja sitten sieltä asiakas valitsee, että hei, me voitaisiin katsoa, että olisiko näistä kolmesta tyypistä muutama meille sopelias. Ja tässä mennään siihen taas, että konsulttitalossa preferoidaan laajempaa osaamista versus tiettyistä äkkiä, jos se konsulttitalo palkkaa, niin niillä ei ole siinä vaiheessa tiedossa, että nyt me halutaan React-devaajaa tähän React-projektiin, vaan niillä on semmoinen laajempi niin kuin, laajempi kuva siitä, että okei, nyt me halutaan vähän lisää projekteja, me halutaan lisää full stack devaajia taloon, että me tarvitaan, jotta me pystytään ottaa isompia projekteja, tarvitaan lisää full stack devaajia. Ja sitten vaan palkkaa full stack devaajia, jolla on jonkinlaista full stack kokemusta, koska ei tiedetä vielä, mikä se tarkka stäkki tulisi olemaan. Ne otetaan vähän tällaisella laajemmalla osaamisella. Mutta sitten se CV:n pituus tulee tässä niin kuin tosi olennaiseksi, koska myydään asiakkaille, niin se CV:n pituus on tosi tärkeää. Ja se on siinä, että kun myydään asiakkaille ja sinne annetaan se lista konsulteista, että meillä olisi tällaisia tyyppejä, niin jos siellä on tyyppi, jolla on 2 vuotta kokemusta ja 0 vuotta kokemusta, niin ne ottaa 99% ajasta, ne ottaa siellä on 2 vuotta kokemusta, koska se on varmempi nakki. Se on niin kuin, että no täällä on 2 vuotta kokemusta, se varmaan suht varmasti tietää, mitä se on tekemässä sitten, versus että no tässä joudutaanko me nyt sitten paapoamaan tätä 0 vuoden kokemusta, onko tämä joku junnu, yrittääkö nyt niin kuin fuulata meitä tässä jollain, että mitä ne on meille myymässä. Eli sen takia konsulttitalo voi olla vaikea ensimmäinen työpaikka saada. Tosi monet konsulttitalot sanoo ihan suoraan, että joo, sori, ei palkata, jos ei ole 3 vuotta työkokemusta. Mutta samaan hengenvetoon voi sanoa, että nyt viime vuosina isommat konsulttitalot on kuitenkin herännyt tähän koodaripulaan, että ei ole sellaisia sennuja, jos ei niin kuin anneta ihmisille niitä ensimmäistäkään työpaikkaa. Ja niillä on tämmöisiä omia junnuohjelmia, missä ne niin kuin koulii tyyppejä, jolla ei ole sitä CV:n pituutta, niin niitä, ne otetaan sinne ohjelmaan ja sitten ne työskentelee seniorimpien tyyppien kanssa ja ne saa sitä työkokemusta siitä ja niistä niin kuin koulitaan sieltä hienoja konsultteja sitten aikaiseksi. Toinen yksi lisäasia, mikä konsulttitalossa on soft skillsit tärkeitä, koska pitää osaa toimia vähän enemmän vaihtuvissa konteksteissa, eli pitää pystyä vaihtamaan asiakkaalta toiselle, tiimistä toiseen, niin sitten on tärkeää, että se konsultti ei ole mulkku, koska sitten se lähdetään kotiin sieltä, että ei me haluta tätä tyyppiä, että se on mulkku, että pitäkää se ei tule enää tänne, niin kuin konsulteille ei ole irtisanomisaikaa siinä, se on niiden etu, ne maksaa ihan hirveästi, mutta konsultille voi sanoa, että sä et muuten tule enää huomen töihin, ja sitten se vaan ei tule enää huomen töihin ja siitä ei ole mitään niin kuin seuraamuksia sinänsä sillä asiakkaalle. Konsulttitalo ottaa siinä niin kuin takki, että no nyt se tyyppi istuu täällä niin kuin penkillä ja niin sille pitää kuitenkin maksaa palkkaa. Ei sitten ole sillä asiakkaallekaan niin kuin siinä mielessä hauska, että ne joutuu siis uuden konsultin tilalle, mutta siinä ei ole mitään YT-neuvottelutyylisiä hankaluuksia. Sen takia konsultit on tosi niin kuin helppo ratkaisu. Sitten pitää myös pystyä jossain määrin myymään itseään, koska on myös yleensä asiakashaastatteluja. Että jos asiakkaat sanoo, että me voitaisiin haastatella, niin otetaan, että nämä 3 tyyppiä, me otetaan, voitaisiin yksi niistä palkata, että lähettäkää ne haastatteluja. Sitten menet sinne asiakkaan tiloihin ja sitten siellä
semmoinen lyhkäinen haastattelu, että tekee semmoisen, enemmän semmoisen sanity checkin siinä, että kuka näistä olisi sopivin ja koittaa siitä valita parhaan päältä niin sanotusti. Mut konsulttitalossa toi senioritittelin voi laskeutua vähän nopeammin versus tuohon tuotetaloon. Et mä sanoisin, että jo 3 vuottakin niin voi olla konsulttitalossa seniori. Ja tämähän on ihan selkeä, koska tässä on rahallista insentiiviä sieltä työnantajalle, koska se konsulttista voidaan laskuttaa enemmän. Se on heti 20 lisää tuntiliksaa, jos on seniori siinä tittelin edessä. Ja se on isompi se ero siinä tuntiliksassa kuin mitä se näkyy sun palkassa. Niin totta kai, mitä enemmän senioreja, sitä kivempi konsulttitalolle. Samoin ne seniorit menee paremmin kaupaksi. Et jos siellä on niinku listalla tyyppejä senior-tittelillä, niin kyllä ne menee aina helpommin asiakkaille kuin ne, joilla ei ole sitä senior-titteliä. Et siinä mielessä, jos haluaa nopean senior-tittelin, niin konsulttielämä voi olla se ratkaisu siihen. En tiedä, mitä sillä tittelillä nyt sinänsä tekee, mutta kun huomioida vaan noista, miten nämä 2 eroa. Sitten itse hakeminen, cover letter. Tässä on tuo koppipastena, selaa LinkedInia ja perehdy ilmoituksiin. Tätä pitää tehdä joka välissä, mutta mä en halua laittaa sitä joka slaidiin. Mutta on tosi tärkeää tietää, että millaista hommaa siellä on. Ja mitä enemmän niitä ilmoituksia lukee, niin sitä enemmän alkaa ymmärtää, että mitä vaatimuksia, mitä tarpeita on tällä hetkellä alalla. Ja sitten kun olet valinnut sieltä jotain kiinnostavia, mitkä voisi sopia sulle, niin sitten perehdy etukäteen vähän firmaan ja kirjoita kohdistettu cover letter. Et kirjoita joku valmis template, jota sitten muokkaat, mutta älä copypasteessa. Copypaste paistaa läpi ja se niin kuin ärsyttää vaan rekrytyyppejä, että taas joku tyyppi tänne copypasteen vaan sitä jotain tällaista niin kuin valmista diivadaavaa. Tuotefirmassa on järkevää korostaa, jos se stack tag mätsää omaa osaamista ja kiinnostusta. Et jos sä koet, että se on tosi hyvä mätsi sulle, niin sitten sanot, että joo, että itse asiassa nämä on just ne, mitä nämä React, Node, Postgres on just ne, mitä mäkin olen käyttänyt ja nämä, mitkä mua kiinnostaa. Niin totta kai sitä pitää korostaa siellä. Konsulttitalossa taas kannattaa ehkä korostaa osaamista mahdollisimman laajasti. Et sanoa, että olen sitäkin kokeillut ja olen totakin kokeillut. Ja, että reaktio on enimmäkseen, mutta sitten vähän siellä ja täällä niin kuin vähän kokeillut kaikkea. Ja pointti vaan siinä, että mahdollisimman paljon listaa sitä omaa kokemusta. Mutta tässäkin, että pidä pituuskurissa, älä jaarittele. Se on ne muutama kappale. On mun mielestä ihan jees cover letter, että ihmiset oikeasti jaksaa lukea sen. Sitten, kun haastattelukutsu tulee, niin ensimmäinen tai voi olla, että useampikin screenaus on läpästy. Ja se mahdollisuus on ainakin olemassa. Turhaan ei kutsuta haastatteluun. Jos kutsutaan haastatteluun, niin silloin se mahis on olemassa, että se työpaikka sieltä irtoaa. Mä sanoin, että yli 50% varmaan niin kuin NS-vastustajista on tässä vaiheessa voitettu jo, jos pääsee sinne haastatteluun. Eli sit kannattaa ainakin olla niin kuin positiivisella viboilla liikenteessä. Yleensä haastatteluja on 2, tai ainakin 2, yleinen ja tekninen. Joskus voi olla sellainen yksi massiivinen haastattelu, joka kestää vaikka 3 tuntia, mutta siinäkin on sitten yleensä aina yleinen ja tekninen osuus. Siinä voi tyypitkin vaihtua välissä, että ekaksi on jotkut tyypit ja sitten niin kuin haastattelijat vaihtuu käytännössä 2 haastattelua, mutta ne on vaan halunnut pitää sen yhteen putkeen. Voi olla enemmänkin haastatteluita, voi olla, mä oon joskus ollut 4 tai 5 haastattelun putkissa. Ne on välillä tosi kuluttavia itse asiassa, nämä miten pitkään nuo prosessit on. Mutta yleinen haastattelu. Tämä on vähän täyteen ahdettu slaidi, mutta tällä mennään. Sanoisin, että valmistaudu siihen haastatteluun nyt perehtymällä taas vähän lisää siihen firman toimintaan. Ja samalla miettimään sitä, että mitkä asiat sen firman toiminnassa voisi kiinnostaa sinua. Ja samalla sitten kirjoitat ylös mahdollisesti heräävät kysymykset ja kysyt niitä haastattelussa. Se on tosi hyvää semmoista
oma aloitteisuutta antaa kuvan siinä, että olet niin kuin etukäteen vähän miettinyt asioita ja sulla on valmiina kysymyksiä. Sit saa plussaa. Mutta sitten muista kuitenkin, mihin hommaa olet hakemassa. Et jos sä vaikka haet nyt tuonne Jamin Unitylle ja sitten sinne haetaan mainosjärjestelmän kehittäjää, niin sä voit sanoa, että peliala kiinnostaa, mutta sitten ymmärrät kuitenkin, että et ole hakemassa pelikehittäjäksi. Et siinä voi mennä mukaan mönkään siinä mielessä, että sä niin kun alat intoilemaan hirveästi pelialasta ja ne on hakemassa vaan niin kun ei-pelidevaajaa, niin sitten niille tulee sellainen fiilis, että nyt tämä tyyppi ei tiedä, että mihin se on hakemassa, ja sitten ne sanoo, että joo, että mä luulen, että sä oot ymmärtänyt tämän väärin, että mitä me ollaan tässä hakemassa. Se on ihan realistinen. Näitä on, olen nähnyt tällaisia keissejä, että ihmiset niin kun menee tangentille siitä, niin innostuu siitä alasta. Nimenomaan peliala on helposti tollainen, missä käy tolleen, ja ampuu itseänsä siinä jalkaan. Sitten vähän klisee, mutta mieti etukäteen, mitä haluaisit tehdä nyt ja mitä tulevaisuudessa. Klisee, joo, mutta yleinen kysymys. Ja se on siinä mielessä mun mielestä ihan hyvä kysymys. Mitä tähän ei sanota? Älä sano, että 5 vuoden päästä näen itseni täällä koodaamassa tätä järjestelmää. Se on niin kuin ihan täyttä fuulaa, eikä niin kuin, kukaan ei usko sitä. Eikä siinä ole mitään järkeä sanoa jotain tollasta, vaan sanoa, mikä aidosti kiinnostaa, mihin haluat osaamista kehittää ja niin kuin näin. Esimerkiksi jos mennään nyt siihen ihan ekoihin slideihin, että mitä työtä haluat tehdä, että onko siellä jotain, haluatko siirtyä Scrum Master-rooliin myöhemmin tai jotain, näitä voi sanoa siinä, koska sitten jos sä osut siellä niin kuin sellaiseen hermoon, että siellä on itse asiassa siellä firmassa on just, että no vitsi, me tarvittaisiin itse asiassa lisää Scrum Mastereita tai tällaista, niillä on joku semmoinen niin kuin tausta-insentiivi, ja sitten sä sattumalta sanot sen taikasanan, että mua vähän kiinnostaisi Scrum Masterointi, niin on heti ne iskee siinä, että okei, tällä tyypillä voisi olla saumaa tulevaisuudessa sitten täyttää tämä meidän toinen tarve. Ja sillä niin kuin hypätään tosi nopeasti sinne jonon kärkeen. Muutenkin se osoittaa semmoista suunnitelmallisuutta ja oman elämän hallintaa, että on miettinyt vähän etukäteen jo, että mihin on menossa, mitä haluaa tehdä. Sitten vielä viimeisenä ehkä tähän, niin miettii niitä omia vahvuuksia ja heikkouksia. Yleensä niitä kysytään jossain muodossa. Ja se on tosi hyvä, varsinkin jos osaa nimetä jotain omia heikkouksia. Vahvuuksia totta kai kannattaa olla myös listattuna, muuten tulee vähän semmoinen negakuva siinä, jos vaan sanoo, että no on aika paska vähän kaikessa. mutta se osoittaa rehellisyyttä ja itsereflektiokykyä, jos pystyy, niin semmoista hyvää itsetuntoa, jos pystyy sanomaan, että no itse asiassa mä oon vähän paska niin kuin SQL:n kanssa. Et mä oon mielestäni tosi hyvä Reactin kanssa, ja se menee niin kuin tosi vahvasti, mutta sitten kun pitää tehdä SQL, niin sit menee vähän heikommin. Niin sitten se antaa sellaista rehellisyyden kuvaa ja itsereflektiokyky, ja sitten se antaa myös sitä luottoa siihen, että sä puhut oikeasti just totta. Että se, mitä sä sanoit Reactista, on varmaan totta, koska sä sanoit, että sä et osaa tuota SQL, niin voisi kuvitella, että sä puhut myös totta tästä Reactista. Että niin kuin, jos sä sanoit, että kyllä mä osaan kaikkea, niin sitten sanoit, että sä varmaan oikeasti osaa kaikkea, että osaatkohan sä oikeasti mitään tyyliin. Jos et missään ole huono, niin oot sä oikeasti hyväkään sitten missään. Et se on oikeasti tosi hyvä. Mä oon saanut pelkästään hyvää palautetta siitä, että mä oon haukkunut itteeni haastatteluissa. Kerran mä sanoin haastattelussa, tyyppi sanoi, että me haetaan tällaista osaamista. Sitten mä sanoin, että joo, no mulla ei ole itse asiassa mitään noista. Että mä oon oikeasti aika tosi keskiverto kaikissa noissa jutuissa. Että mä saan niinku tollaisia juttuja, mutta en mitään noista, mitä sä sanoit. Hei, tosi hyvä juttu, tosi kiinnostavaa. Sitten mä sanoin, okei. Okay. Se toimii. Ops, meni liikaa. Sitten on se pelätty tekninen haastattelu. Tää yleensä jänskättää kaikkein eniten. Olisi kukaan ollut teknisessä haastattelussa? Hyvä. Jänskättikö yhtään ketään? Joo. Se on yleensä kuumotuskohta. Toteutus vaihtelee. Voidaan olla
kotitehtäviä, jotkut antaa koodin lukutehtäviä, live-koodausta, oman koodin esittelyä, käsien heiluttelua. Mä oon kokenut kaikkia näistä. Koodin luku, mä oon boldannut sen, koska se on niin kuin yleisin. Sitä on aina, ainakin melkein aina jonkun verran. Et joskus on semmoisia isoja keissejä, että hei, tässä on tämmöinen joku Java-luokka. Katoppa tätä Java-luokkaa ja sitten kerro, mitä se tekee. Joskus on semmoisia pieniä knoppitehtäviä, että hei, tässä on tämmöinen funktio. Se on aika surkea. Mitäköhän se tekee? Pystytkö se kertoa? Mutta yleensä näissä teknisissä haastatteluissa ei kuitenkaan tarkoitus ole roustata, vaan saada vaan mahdollisimman hyvä kuva siitä hakijan teknisestä osaamisesta. Sen takia ne tehtävät on vaikeita, jotta kaikki ei saa kaikkia niin sanotusti oikein. Se rima pyritään asettaa korkealle, että saadaan niin kuin pystytään mittaamaan se leveli jollain järkevällä tasolla. Jos kaikki saisi kaikki oikein, niin se sanoisi vain, että no okei, kaikki on varmaan tosi hyvin. Ja sinne ei saataisi mitään oikeita eroja kandidaattien väleillä. Vaikka se toteutus vaihtelee, niin jotain koodiin liittyvää, jota pitää selittää. Sitä se on aina. Ja tätä varten kannattaa harjoitella semmoista omien ajatuskulkujen ääneen puhumista. Eli jos teette pari koodausta, niin käytännössä sitä pari koodausta harjoittelette. Eli kerrotte, mitä te ajattelette. Otetaan vaikka sellainen esimerkki, että ollaan siinä, ne iskee tällaisen JavaScript-funktion siihen. Ne pyydetään, että hei, mitä tämä funktio, kerro mitä tämä funktio tekee ja mitä siinä on pielessä. Ja sitten alatte sitä lukemaan sille, että okei, eli tämän funktion nimi on get x from y. Joo, okei, no se ei kerro mulle vielä, että mitä se tekee. Katsotaan, mitä parametreja se saa sisään. Okei, se saa x sisään ja y, okei. No mä en tiedä nyt vieläkään saa tästä nyt kauheasti, että mitähän tämä tekee. Katsotaan seuraavaan riviin. Nyt mä katson tässä, että se sieltä lukee, että tässä on niin kuin x from y on yhtä suuri kuin x plus 3 kertaa y. Joo, okei. Okei, tämä on tämmöinen maaginen luku 3. Joo, okei. Eli se tekee tällä. Ja tuossa noin mä oon nyt heti kun mä oon puhunut tuon ääneen, mä oon niin kuin kolme niin kuin epäkohtaa tullut listanneeksi, ihan vähän niin kuin vahingossa. Mä sanoin, että se funktion nimi oli huono, parametrit oli huonosti nimitty, ja mä sanoin, että siellä on maagisia lukuja. Niin siinä tulee heti ne haastattelijat siinä saa kuvaa siitä, että miten se sun ajatus etenee, miten niin kuin kypsää tavallaan koodaa ja devaaja ajattelua se on, miten nopeasti sä saat asioista kiinni, mitä kautta sä lähdet sitä lukemaan. Tällaisia juttuja ne poimii sieltä, kun ne kuuntelee sitä, mitä sä kerrot siitä koodista. Ne vähän koittaa hakea sitä, että okei, mitä sä ajattelet siitä koodin jäsentelystä. Kaikkea tällaista sieltä koetetaan saada. Se on vaan sitä, että koetetaan mitata just sitä, että missä sun taitotaso menee, miten hyvin sä osaat ajatella sitä koodia niin kuin abstraktilla tasolla ja miten hyvin sä pystyt kuvaamaan sitä koodin toimintaa. Kyse ei välttämättä ole siitä, että sä löydät sen oikean ratkaisun, vaan kyse on siitä, että miten sä päädyt siihen lopputulokseen. Yleensä pyydetään myös selittämään teknisiä termejä. Mä en suosittele mitään YouTube, Google-haastattelupreppejä tai mitään, missä niin kun käydään näitä kaikkia mahdollisia teknisiä termejä läpi tai näin. Ne on yleensä aika monesti, kun pyydetään tällaisia, ne voi olla joko sellaisia paineensietokysymyksiä, että kysytään tahallaan niin kuin tosi tosi vaikeita kysymyksiä, että nähdään, miten tyyppi reagoi siinä kohtaa, kun ei tiedä. Että pystyykö esimerkiksi myöntämään sen, että mä en tiedä, vai rupeat sä keksimään asioita. Se on yleensä huono merkki, jos sä rupeat keksimään. Ei kannata keksiä asioita, koska sä varmaan keksit vääriä asioita siitä, jos et sä tiedä sitä vastausta. Silloin voi vaan sanoa, että en mä tiedä, mutta voisin veikata, että se tarkoittaa jotain tällaista. Tai en mä tiedä, mutta ehkä kuulostaa samalta kuin tämä toinen asia, mistä mä tiedän jotain. Tai jotain. Mutta tuommoinen preppailu, en niin kuin teknisten termien kertaaminen, mä en näe siinä mitään hyötyä. Jos se on jotenkin sen haastattelun syvin olemus, mitataan, tai siinä se keskittyy tällaisiin teknisiin yksityiskohtiin, niin
se on vaan huono haastattelu, ne on huono haastattelu, että ne vois mennä muualle olemaan tekemättä haastattelua ylipäätään. Se on mun mielipide siitä. Mä tein itse yhteen aikaan sitä, mä kävin tosi monessa firmassa haastattelussa. Mä aina kysyin niitä teknisiltä tyypeiltä, kun ne kysyi multa näitä. Mä kysyin näiden teknisten termien, mä kysyin niiltä aina, että tiedättekö te, mikä on JavaScriptissa Apple ja Bindin ero? Mä kysyin tätä ainakin kymmeneltä tyypiltä eri haastatteluissa. Kukaan ei osannut sitä siinä niin, kun mä iskin sen niin kuin puun takaa. Kukaan ei osannut vastata siihen kysymykseen. Muutamat silleen vähän yritti sieltä jotain, että joo, kyllä mä nyt silleen jotain, mutta ei kukaan ei osannut antaa sitä vastausta siihen suoralta kädeltä. Eli ei ne tiedä itsekään, mitä ne niin kuin siellä jauhaa välttämättä. Tähänkin kannattaa sitten miettiä etukäteen omia kysymyksiä, teknisiä kysymyksiä, mitkä työssä kiinnostaa. Esimerkiksi tällaiset niin kuin PR-käytännöt voi olla tosi kiinnostavia. Tarkemmat detskut niistä tekeistä, mitä käytetään, että onko mitä frameworkkeja, mitä kirjastoja, mitä vaan nyt on, mikä kiinnostaa, millaisia tiimejä on, miten käytetäänkö Scrumia vai Kanbania tai tällaisia. Siinä voi myös ujuttaa sitten aina sellaista omaa osaamista, että no mua kiinnostaa GraphQL, että onko teillä tämmöistä GraphQL, onko teillä tämä GraphQL, käytättekö te Apolloa vai jotain muuta, oletteko te kuullut tällaista Apollo Federationista tai jotain, se kiinnostaa mua. Siinä voi hyvin niin kuin olla silleen proaktiivinen, mikä yleensä on hyvä piirre antaa haastatteluissa. All right. Mutta joo, koittaa ottaa rennosti niin se, ja mennä silleen mahdollisimman ei-jännittyneenä siihen haastatteluun, niin menee aina paljon paremmin. Sitten, jos mennään ihan loppuun asti, työtarjous, paljon palkka. Palkka valitettavasti tulee yleensä esiin vasta viimeisessä vaiheessa, ja yleensä tulee silleen ikävästi, että mitäs palkkatoiveita sulla on? Mikä on silleen tosi reilu kysymys esittää tyypille, joka hakee ensimmäistä työpaikkaansa. No en minä, varmaan jotain rahaa pitäisi saada, mutta en ole niin kuin kauheasti ennen ollut alan töissä, niin en mä tiedä. Tässä on silleen, mä oon tähän nyt iskenyt tämmöiset karkeet, mikä mun fiilis on. Että juniori 3 tonnia kuussa, mid-leveli 4, seniori 5. Noista mä lähtin. Noin on ehkä semmoiset low-boundit, mistä mä lähtisin. Jos mä hakisin junioriksi, niin mä hakisin jotain, mä pyytäisin 3-4 tonnin väliltä. Jos mä hakisin mid-leveliksi, mä pyytäisin 4-5 tonnin väliltä. Mä oon varmaan niin ahde, että jos mä hakisin junioriksi, mä pyytäisin 4 tonnia. Jos mä olisin mid-level, mä pyytäisin 5 tonnia. Jos mä olisin seniori, niin mä pyytäisin 6 tonnia. Mutta mun mielestä noista niin kuin... Noin tuommoista aika karkeat, noin semmoisia lukuja, mitä mä oon ainakin kuullut ja itse myöskin joskus saanut. Jotkut tarjoaa ylimääräistä lomaa ensimmäiselle kesälle, jotkut ei. Et siellä on tällaisia kaikenlaisia etuja, voi olla siellä mukana. Ja tuollaiset asioista kannattaa koittaa ehkä neuvotella, jos oma asema tuntuu vahvalta. Jos tuntuu siltä, että nyt mä oon saamassa tämän duunin, niin sitten alkaa vähän vääntää sitä kättä siellä ja katsoa, niin kuin, että miten pitkälle se taipuu. Ei ne yleensä vedä suoraan sitä tarjousta pois, jos sä sanot, että hei, voisiko saada kesälomat. Ei ne sano, että hei, ei, sulle ei mitään töitä, ahne, hyi. Vaan sitten ne vaan sanoo, että no, ei me tarjota lomia, sori. Sitten voi olla, okei, no kannatti koittaa. Koska ei, jos ei ne niin kuin, nämä on tämmöisiä juttuja, että ei niitä saa, jos ei niitä kysy. Okei, ei siinä mitään. Kiitos ja onnea työnhakuun, kelle se nyt sattuu olemaan ajankohtaista. Meni vähän tiukille. Sori. Eikö tämä toimi? No niin, toimi. Hei, tosi loistavaa. Tässä oli paljon niin kuin ihan liittyen tähän kurssiinkin tällaisia hyviä nuggetteja ja myös kyllä aivan oivallisia ohjeita. Jos mä olisin opiskelijana ollut täällä, niin mä olisin itse asiassa jopa vähän kauhuissaan, että näin paljon kuin pitää osata siihen ekaan duunipaikkaan. Mutta siinä on speksi. Se on nyt vaan tekemistä vaille.
Valmis. Muutamiin kysymyksiin on aikaa. Taasko se on siellä takarivissä se kysymys perhana? No niin. Tämä itse asiassa ei ole kysymys, vaan yksi iso vinkki. Mä olin teknisessä haastattelussa, jossa multa kysyttiin, että miten te tekisitte algoritmin, joka muuttaa latinalaiset numerot roomalaisiksi? No mä sitten rupesin siinä sitä sönköttämään, jonka jälkeen hän saman tien keskeytti, mutta sanoi, että tämä kuulostaa aika yleiseltä. Oletko ajatellut, että googlaisit sen? Eli oikeasti teknisessä haastattelussa ne kysyy jonkun algoritmikysymyksen, ja saattaa katsoa googlateko, ja se on positiivista. Ihan totta. Good point, joo. Ei kannata sitä pyörää keksiä aina uudelleen. Hyvä, nyt tuli sopivasti tästä läheltä seuraava kysymys. Onko sulla... Mikälainen näkemys ja kuin yleistä on devauspuolella tämmöisten rekrytalojen tämmöiset soveltuvuustestit ja mikä sun mielipide niistä on, miten niihin kannattaisi varautua? Tarkoitat semmoisia psykologisia soveltuvuustestejä? Eli tuommoiset erilliset soveltuvuustestit. En ole itse törmännyt kertaakaan tuommoiseen ainakaan. Eli en pidä kovinkaan tavallisena. Hei, mä olin semmoisessa vuonna 1998, kun hain Nokialle. Mun mielestä se oli aika absurdi. Eikö näihin, niin kuin Mikko psykologina sanoi, että tällaisiaan eikö pitäisi niin kuin mitata sitä persoonaa, ei sitä, miten se on niin kuin valmistautunut. Eli niihin ei pitäisi pystyäkään valmistautumaan johonkin tällaiseen persoonallisuustestiin. Muuten huijaa psykologeja. Hei, muita kysymyksiä? Vähän ehtymään päin, mutta hei, niin kuin tässäkin, siis molemmat pojat, tässä tuli hyvin tämä just tämä kommunikaation ja ryhmätyön, tiimityön tärkeys. Sitähän te pääsette siellä mun ilokseni ja teidän omaksi ilokseni miniprojekteissa treenaamaan, sitten ohtuprojektissa vähän lisää ja sitten koko loppuura lisää. No hei, te pääsette eläkkeelle joskus 70-vuotiaana, mutta... Tällaista tämä ala on. Teknisiä ongelmia on, tekniikat muuttuu ja mikä on, mutta ihmisten väliset ongelmat on ja pysyy. Ja täällä he alkaa tulla fyysikoita sisään. Kiitoksia kaikille paikalla olleille. Jos jollain vielä jäi nimi laittamatta listaan, niin tulkaa laittaa. Vielä annetaan pojille isot standing ovationit. Kiitos hei hirveästi. Otamme.